Tervehdys täältä Kroatiasta. Eli työkykyjohtamisen koulutus on ollut mielestäni tähän asti todella hyvä. Olen saanut paljon ajatuksia, vinkkejä ja keinoja siihen, miten oman tiimini vetäminen sujuisi parhaiten. Meillä on sekä työelämän juuri aloittanut henkilö ja sitten on keski-ikäisiä ja hyvässä työkunnossa olevia, mutta myös on tullut pitkiä sairauslomia ja eläköityviäkin on joukossa. Eli tähän, miten tämän porukan pystyisi hoitamaan parhaiten ja miten sitä omaa työtä pystyy kehittämään sillä tavalla, että he saavat parhaan mahdollisen esihenkilötyön minulta. Ja lopputyöksi olen ajatellut perehdytystä. Se on suuri kokonaisuus ja on tärkeää, miten se onnistuu kunkin työntekijän kohdalla. Olen perehdyttänyt sekä esihenkilöitä että työntekijöitä ja ne ovat kuitenkin aika erilaisia jo siltä, mitä kaikkea tarvitaan, kun on tämmöisessä kunnallisessa eli kaupungin palveluksessa. Perehdytyksessä saan apuja siitä, tai olen omat tietoni jo sinne antanut käyttöön. Meillä on alkamassa tämmöinen perehdyttämisen työryhmä, missä pohditaan sellaisia yhteisiä asioita, mitä kaikilla pitää olla perehdytyksessä, ja myöskin niitä, mikä on toimialakohtaisesti tärkeää. Tehdään materiaalia ja mietitään näitä asioita, mitä kaikkea tarvitaan. Ja nyt kun olen hoitanut paljon rekrytointeja ja vastannut näille henkilöille, ketkä ovat hakeneet Lienon kaupungin palvelukseen, olen erityisesti käyttänyt siihen aikaa, että vastaan heille, jotka eivät tulleet valituksi, ja niille, ketkä eivät ole edes haastattelussa, mietin sen tekstin tarkkaan, jotta se Lienon kaupungin leima pysyy hyvänä, vaikka ei juuri se työpaikka olisikaan ollut sille henkilölle oikea. Tästä koulutuksesta vielä, niin paljon kiitoksia näille, ketkä ovat ohjeistaneet näihin meidän ihan kirjallisiin töihin tai tähän loppuyhteenvetoihin ja sitten myöskin opettajille, eli Tainalainen vinkit ja palautumisharjoitukset ovat tulleet kyllä tarpeen ja tulen niitä käyttämään. Ja kiitos myös koko porukalle, vaikka ei nyt nähty livenä tällä koulutuksessa, mutta on ollut hyviä keskusteluita. Eli tämä tällä kertaa. Hyvää koulutuspäivää. Hei hei!